taas perjantai ja syksy alkaa, niin aloitetaan taas tämä V-logaaminen. Ja toivottavasti teille meni kesä mukavasti ja samoin syksy alkaa kivasti, vaikka nyt monen mielestä on vielä kesä. Ja ainakin kesäinen ilma tänään on, vaikka vähän sateista tässä on viime aikana ollutkin. Tänään on valokuvan syntymäpäivä. Eli valokuva täyttää 177 vuotta ja se syntymäpäivä tulee siitä, että 19.8.1839 Ranska oli virallisesti ostanut valokuvauksen oikeudet jakaakseen sen koko maailmalle. Ja tämä on minusta aika hieno tarina kokonaisuudessaan. Et 10 vuotta ennen sitä niin oli Nietzsche ja Daguerre tehnyt diilin. Molemmat oli omalla tahollaan suunnitellut ja kehittänyt valokuvausta tekniikkana. Eli miten saadaan kuva säilymään jollain materiaalilla. 10 vuotta tosiaan meni ja Nietzsche kehti siinä välissä sitten kuolla ja Daguerre lähti sitten keksiä tämän daguerreotypian. Ja sitten oli tämmöinen ranskalainen kuin François Agora, joka otti asiakseen lähteä lobbaamaan yhdessä parlamentinhuoneen jäsenen tiedemies Gay Lucasin kanssa valokuvaa siihen suuntaan, että Ranskan valtio ostaisi sen ja antaisi sen koko maailmalle. Ja tässä oli mun mielestä semmoinen niin kuin nerokas ajatus, mikä Lucasilla oli se, että jos se olisi jäänyt yhden ihmisen asiaksi, niin todennäköisesti sitä ei olisi pystytty kehittämään samassa määrin kuin nyt. Ja siitä tavallaan sitten haluttiin ostaa tämä open source tyyppisesti kehitettäväksi yhteisölle. Eli Lucasin perusajatus oli se, että kun me saadaan siihen enemmän niitä tekijöitä, niin se yhdessä siitä syntyy parempi. Ja näin varmasti kävikin. Ja Ranskan valtio sitten sen lobbaamisen jälkeen päätti parlamentista ostaa tämä ja lahjoittaa tämä keksintö maailmalle. Ja palkkioksi siitä sitten Daguerre sai valtion eläkkeen, kuin myös sitten Nietzschen poika sai myöskin tämän eläkkeen. Eli tavallaan siinä kunnioitettiin sitä Nietzscheä myöskin sitten, että saatiin tämä valokuva kaiken kansan. Tai jotka olivat siis kehittäneet sen valokuvan, että se saatiin sitten kaiken kansan kehitettäväksi. Ja se, mikä tässä mun mielestä on tosiaan on se olennainen ja kiinnostavin, on juurikin tämä open source-tyylinen juttu. Ja se, miksi tämä sitten on tämä 19.8. on se päivä, on sitten se, kun se Ranskan ostama juttu kerrottiin ja julkistettiin. Että näin on nyt tehty tämän valokuvauksen osalta. Ja siinä on ollut, voi kuvitella, että siinä on ollut aikamoinen lobbaaminen, että minkä takia valtion pitäisi lähteä mahdollistamaan jotain tällaista, mutta se on varmaan nähty siinä sitten aika merkittäväksi jutuksi. Ja mutta tosiaan kaikki voi omalla tahollaan juhlistaa valokuvan syntymäpäivää nostamalla maljan valokuvalle tänään illalla. Mitä nyt tästä syksystä muuta, niin yksi tietysti iso asia tulee olemaan tuossa noin kuukauden päästä oleva fotokina, joka toinen vuosi tuolla Kölnissä järjestetään. Et mä oon sinne vajaaksi viikoksi menossa, tai käytännössä koko viikot mä lähden perjantai-aamuna pois, että mulla on se maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai siellä. Ja tuun siellä tekemään toki materiaalia. Materiaali, josta varmaan pariinkin lähetykseen tulee riittämään sitten juttua. Mutta muuten niin aika pitkälle mennään samoilla linjoilla ja pyrin noita tutoriaaleja ja muita spesiaaleja saamaan enemmän aikaiseksi. Nyt on varmaan vähän enemmän aikaa tehdä ja taas uusi into kesän jälkeen tehdä uutta juttua. Ja ensi viikolla on torstaina toi Taiteiden yö Helsingissä ja mä siellä meinaan heilu kameran kanssa, jollain videokameralla kuvailen sitä, mitä mä siellä tuun touhuumaan ja haastattelen valokuvaukseen liittyviä asioita sieltä, mitä sieltä sitten löydän ja bongaan. Että ainakin mä tiedän, että kamera seura järkkää tuolla Finlandia-talon, onko se nyt veranda-kahvila siinä alakerrassa, siellä Töölönlahden puolella tai sen puiston puolella, niin siellä on jotain happeningia, katukuvaustyyppistä henkilökuvausta tai jotain muuta ohjattuna tehdään ja tämän tyyppistä. Mä menen sitä ainakin katsomaan ja sitten, että mitä muuta kivaa ohjelmaa tuossa on. Ja tähän taiteiden yhä myöskin liittyen se, että niin kuin viime vuonna oli tarkoitus jo tehdä näitä tämmöisiä kuukauden kuvaustehtäviä, niin nyt olisi yksi tehtävä semmoinen, että joka tosi nyt valitettavasti tällä kertaa on tämä varsin Helsinki-keskeinen, mutta kuva taiteiden yöstä. Mä käyn niitä läpi ja kommentoin niitä kuvia sitten ei ensi kerralla, mutta sitä seuraavalla kerralla sitten. Mutta ohjeet löytyy mun blogista ja siihenkin linkit kaikki löytyy täältä. Niin lähetelkää niitä kuvia, niin katsotaan mitä olette saaneet aikaiseksi. Mutta hei, tämmöistä tällä kertaa ja aloitetaan syksy kuvauksien merkeissä. Moi moi!